No niin, morjesta. Aika paljon herätti keskustelua toi mun edellinen video, toi YEL-video. Pistän tonne yläkulmaan linkin, jos et tiedä, mistä videosta on kyse. Eli tähän yrittäjäeläkejärjestelmään liittyvä video, kun niitä työtuloja on ruvettu nyt tarkastelemaan, niin siihen otin vähän kantaa. Ja kyseli, että onko muu porukka samaa mieltä mun kanssa tästä hommasta. Aika moni siellä oli, sanotaan, että varmaan karkeasti katsottuna 95% mun kanssa oli kommenteissa samaa mieltä. En ole kerennyt millään niitä kaikkia kommentteja valitettavasti lukemaan, että niitä alkoi tulee sinne nyt niin mielettömästi. Siellä on nyt melkein 300 kommenttia. Aluksi mä ajattelin, että mä luen kaikkia vastaan jokaiseen, mutta ei enää aika riittänyt. Mutta edelleen sinne tulee kommentteja, se on hyvä, että herättää keskustelua tollainen aihe. Ja tosiaan paljon oli porukka puolesta, osa oli silti vastaan. Osa on sitä mieltä, että pitää maksaa korkeata YEL-maksua, että saa sitten aikanaan kunnon eläkkeen, mutta se on ihan hyvä. Kyllä asioista pitääkin olla eri mieltä. Ei kaikki voi olla samaa mieltä. Itse on kuitenkin edelleen sitä mieltä, että sen rahan pystyy itse sijoittaa jonnekin niin paljon paremmin, että saa sitten tulevaisuudessa paremmat eläkkeet ja paremman turvan sitten vanhoille päiville niin sanotusti. Mutta joo, sitten vielä ajattelin, että mä ensin kerron vähän videolla, että mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Mä en ole tosiaan yrittäjänä ollut kuin 3 vuotta tähän mennessä, mutta mä oon tehnyt ne vastaavat videot jo mun toiselle YouTube-kanavalle, ja mä pistän niistäkin tonne yläkulmaan linkit, ja voin pistää vielä tonne videon kuvaukseenkin linkit, että siellä mä käyn läpi vähän niin tuo ihan lapsuudesta lähtien, että minkälaisia mielenkiinnon aiheita on ollut, ja miten tuo työura on sitten kehittynyt, että aikaisemmin on tosiaan ollut ihan tässä nyt lähityöhistoriassa, niin ollut suunnittelu- ja laatupäällikön hommissa ja tuotantopäällikön hommissa ja päässyt toimimaan yritysten johdon kanssa ja johtokunnassa myös. Päässyt siellä saamaan vähän niin kuin oppia yrityksen pyörittämiseen ja budjettien tekemiseen sun muuhun, että sieltä on saanut hyvät eväät tähän yrittämiseen. Yksi asia tosiaan, mikä siellä sitten vielä pisti silmään näissä negatiivisissa kommenteissa, ne oli justiin se, että siellä tuli sitten paljon, tai ei paljon, mutta semmoisia kommentteja justiin, että maksakaa nyt yrittäjäkin veronne yhtä lailla kuin työntekijäkin, ja sitten, että millä sitten maksetaan kaikki koulut ja terveydenhuollot sun muut, mutta kun nyt ei olekaan kyse veroista, vaan verot maksetaan sitten ihan erikseen, ja yrittäjät maksaa niitä kyllä. Varsinkin toiminimellä yrittävät, niin ihan samalla lailla kuin ansiotulossakin käyvät. Eli se puoli me kyllä hoidetaan ihan yhtä lailla, ei tarvitse olla siitä huolissaan, mutta eläkemaksut on tosiaan asia erikseen. Eläkemaksuista ei makseta kenenkään koulutuksia eikä terveydenhuoltoja eikä mitään muutakaan. Se on veron tyylinen maksu kyllä, että sekin sieltä väkisin otetaan, mutta sieltä ei näitä julkisia palveluja maksella niistä rahoista. Mutta joo, katsotaan taas vähän, että mitä tässä nyt lähipäivinä on tullut tehtyä. Nyt on taas puhelin soinut aika aktiivisesti viime aikoina. Tämä on semmoista sesonkin hommaa tämäkin, että väliin on viikko, että ei ihan hirveästi ole hommia, ei hirveästi yhteydenottoja, mutta sitten yhtäkkiä pärähtää taas joka suunnasta. Täällä on nyt tällä hetkellä Näjärven koululle menee Rasseli Authentikin vetoketjuhuppari. Tämä on mun myydyin hupparini sekä vetoketjulla että ilman. Hemmetin hyvä hintalaatusuhde ja tuonne tuli vielä selkään tuommoinen Groove-painatus Pori-fontilla niin kuin näkyy. Porisans-fontilla. Tää on hemmetin hyvä huppari. Hinnat pyörii siellä alvi 0 painettuna 40 €. Siitä sitten ylös ja alaspäin vähän riippuen määrästä. Tää on ollut erittäin tykätty sekä tosiaan vetoketjulla että ilma. Sitten tää on Chase Tattoolle Ulvilaa. Satakunnan paras tatuointiliike. Julialle vaan terveisiä. Sinne on menossa pipoa. Sitten tossa on jo nypittynä logo ja sinne menee myös kolitsipaitaa ja hupparia ja sen sellaista, tosta sitten vielä lisää. Ne on itse asiassa menossa työn alle sitten seuraavaksi. Mitäs muuta tuossa sitten vielä oli? Porin oli aukeamassa joku uusi ravintola. Oliko se Siltalyhty nimeltään? Sinne menee myös teepaitoja aika iso läjä. Ne on nyt vasta tilattuna kylläkin, että ne on matkalla. Niitä en pääse vielä nyt painaa, mutta on tossa sitten vielä loppuviikoksi kyllä hommaa. Ne teepaidat saapuu vasta ensi viikolla, niin painetaan ne sitten vaikka maanantaina. Mutta joo,
Ja sitten tosiaan vielä tästäkin joku näki vaivaa, vaikkei nyt sinänsä yrityksen asioihin liity millään tavalla, niin tästä mun kämpästäni, että missä mä asun. Että kun tämmöisellä rannalla asutaan, niin ei voi yrittäjällä mennä huonosti, mutta niin kuin mä tosiaan sanoinkin, niin mä oon 3 vuotta vasta ollut yrittäjänä. Sitä ennen ollut kohtuu hyvissäkin ansiotuloissa. Ja sieltä sitten pystynyt keräämään pääomaa sitä kautta. Ja vielä semmonen, että jos te nyt mietitte tämmöistä paikkaa täällä Satakunnassa, Perämettässä, niin tää ei ole ihan Helsingin hinnoissa, että ei tämmöiset paikat täällä ole ihan niin kalliita, mitä te kuvittelette ehkä jotkut. Ja sen takia mulla on tää yritys tässä ulkorakennuksessa. Mulla on hyvät tilat tässä pyörittää tällä hetkellä ainakin vielä tätä hommaa. Mahdun tänne vielä toistaiseksi. Niin ihan vaan siitä syystä, että kulut täytyy pitää aluksi vaan niin pienenä. Että tuo mahdollisimman pienillä kuluilla, katsotaan sitten kun saadaan liiketoiminta kasvaan tarpeeksi ja jossakin vaiheessa, jos palkataan työntekijöitä, niin sitten pitää tietysti hommata toimitilat ihan jostakin päin Poria. Mutta tällä hetkellä ei ole vielä mitään syytä siihen. Suurin osa kaupankäynnistä nykypäivänä kuitenkin se menee sähköpostia ja puhelimen välityksellä, WhatsAppin kautta tulee tilauksia, niin monesti en edes näe kasvotusten asiakasta. Asiakas ei näe tuotteita ennen kuin ne vasta tulee valmiina hälle. Eli ei tarvita semmoista showroomia enää nykyään välttämättä, mikä on ollut joskus 80-luvulla muotia. Ajat muuttuu ja meidän pitää muuttua siinä mukana. Ei ne isot tulot, vaan ne pienet menot. Siihen se voisi ehkä kiteytyä tämä homma, millä tämä on saatu alkuun pyörimään. Mutta nyt taas maailmalla paukkuu siihen malliin joka suunnassa, että katsotaan, että millä se vaikuttaa sitten taas taloustilanteeseen sun muuhun. Ja aika vakavaksi vetää, ei pelkästään talouden suhteen, vaan ihan muutenkin nuo uutiset tuolta maailmalta, mutta no, ei nyt keskitytä niihin. Pistäkäähän kysymyksiä, jos haluatte vielä kysyä jotakin lisää tästä mun toiminnasta tai yrittämisestä ylipäänsä, ja pistäkää kanava tilaukseen tuosta tilanapista, jos tämmöinen kontentti kiinnostaa, ja painakaa videolle yläpeukkua, jos tykkäsitte tästä videosta. Eipä mitään, pysykäähän kanavalla.